Mauno Männinen sairastaa harvinaista tautia. Mä olin pelaamassa tennistä ja Eno Simo syötti pallon kovalla vauhdilla mun poskeen ja lääkärit sanoi, että sitä ei voi leikata. Kaivelin vähän valokuva-albumia, otin tämmösiä valokuvia sieltä, missä vähän nuorempana ollut joskus, eikä ei ollut tosiaan tennispalloa naamassa silloin. Tänään Mauno lähtee elokuviin. Lääkäri on kehottanut häntä käymään enemmän ulkona. Mauno ei ole käynyt ulkona kuukauteen. Maunoa jännittää. Tää on yksi vitsi, mitä mä kerron aika usein, että onneksi mä en ollut pelaamassa koripalloa. Eilinen elokuvassa käynti on saanut Maunon nyppimään palloa, joka on alkanut tulehtua. No niin, Mauno saa kauan odottamansa puhelun. Hienoa. Puhelu ratkaisee, pääseekö hän leikkaukseen. Selvä, kuulemiin. Lääkäri tuossa äsken soittelikin ja pääsen leikkaukseen. Todella hyvä juttu. Tätä mä oon odottanutkin, että ensimmäistä kertaa hyviä uutisia pitkän aikaan. Päivämäärä ei ole vielä tiedossa, mutta leikkaus tulee kuitenkin. Hieno juttu.